Feel good? Handsome man. Love you, baby. Moro kaikille, Sonova täällä, ja tervetuloa uuden videon pariin. Me heti tosiaan pienen kysely Instagramin maistoriin, että teiks mä videon oudoista riippuvuuksista vai koevastauksista? Yli puolet teistä halusivat, että mä teen koevastauksista videon, joten mä ajattelen, että mä teen oudoista riippuvuuksista videon, because that's how the fucking mafia works. Joten tänään me reagoidaan outoihin riippuvuuksiin. Yes, Nova, sä oot paras! Ei, mut tosiaan, ne jotka luki otsikon ja näki tän mun video pikkukuvan, varmaan tietää, minkälainen video tää tulee olemaan. Eli tää liittyy mieheen, jonka mielestä sen auto on ihan ok. Okei, se ehkä vähän tykkää siitä auto. Okei, se saattaa rakastaa sitä autoa. Okei, no, se on ehkä naimisissa autonkaan. Okei, mä en ala kaunistella tätä enempää. Se tukee sen penistä sen auton pakoputkeen. Jos sä et vieläkään tajunnut mun pointtia, niin se mies ei aja sillä autolla, vaan se auto ajaa sillä miehellä. Mä varmaan tarvii tänäpää myyntipuheita. Jos tää video on sun mielestä hyvä, heitä ihmeessä peukut pystyyn. Koska jos sä tykkäät tästä videosta, niin mä jätän sun auton rauhaan. Mä en tee sun autolle mitään. Mut jos sä et tykkää tästä videosta, niin arvaa mitä. Löydät sun auton pakoputkesta yllätyksen huomenna. Okei, mä aika fucked up. Mut lähdetään tsekkaa tää video. Serious relationship with my car. Mun mielestä on hauskaa, miten tää videon alku on niinku toteutettu. Joo, aluksi kuvataan maisemia, tässä on vähän peltoa, kauniit maisemat, vähän eläimiä, ja mies, joka harrastaa seksiä sen autonkaan. Ei, maisemia, eläimiä, mies, joka harrastaa seksiä sen autonkaan. Se yhtäkkiä vaan niinku hyppäs sun naama eteen. Sä et kerkeä reagoida siihen mitenkään. Se on vaan sun nenä ees nuolemassa autoa. Saatana, mikä jumpscare. Handsome man. Nathaniel is in a committed relationship with a car. He met Chase in a resale lot about 5 years ago. Okei. Okay. Mä ymmärrän, että sä tykkäät autoista. Ja siinä ei ole mitään pahaa, jos joku sä tykkää autoista. Ei siinä mitään. Mä en oikein ollut mikään autofriikki, joten musta vielä 2 kertaa oudompaa nähdä niinku mies vittu pussailemassa sen auton kanssa. Mun mielestä tolle riippuvuudelle joku niinku nimi. Joku objekto, joku. Joku niinku objektiivi fiili, objektofiili, viili, joku niinku vastaava. Mä mietin vaan, että miten näette rakkaustarina alkoi. Oliko se mies sitä ennen niinku normaali? Sit yhtäkkiä se näkee tän punaisen auton. Tän punaisen auto, kaikki hyvät perse ja kaikki hyvät tissit tällä auto. Tai mä en tiedä mitä se näkee tossa autossa, mut varmaan jotain tommosta. Ja sit se on vaan silleen, että ei jumalauta, sut mä haluun. Sunkaan mä haluun naimisiin, sunkaan mä haluun viettää mun loppuelämän. Body and then his interior and everything just together just seemed to fit. Nathaniel's obsession first developed as a teenager when he would build model cars, but he didn't find true love until he met Chase. Okei, se on ollut vissiin teinistä asti. Mä en nyt halua käyttää sanaa fuck. Dab, koska mehän ei tultu tänne kritisoimaan, mä tulin vaan reagoimaan. Toki tuo mies sanoi, että se oli rakkautta ensisilmäyksellä. Mä näin sen muodot ja kaikki. Come on, se on auto. Ja kun se oli teini, ja se rakesi niinku jotain autoi, tai jotain niinku leluautoi, jotain vastaavaa, niin sille kehittyi semmonen pieni riippuvuus ehkä autoihin. Aina kun mä katsoin jonkun tämän kaltaisen videon, niin mä mietin ihan saatanasti, että miksi sä haluat tuoda tämän asian julkisuuteen? Miksi sä haluat mennä TV-ohjelmaan ja sanoa kaikille julkisesti, että moi, mä tykkään harrastaa seksiä mun autonkaan. Mä rakastan mun autoa, mä oon sen kanssa suhteessa. Ja niin kuin mä oon sanonut varmaan aikaisemmalkin videolla, mutta kaikki huomio ei ole välttämättä positiivista. Tälläkin videolla on joku 9,5 miljoonaa näyttökertaa. Kun se nähdään jossain, niin jengi on vaan silleen, että tossa se äijä, joka harrastaa seksiä sen autonkaan. Just sä, se ruudun toisella puolella. Just sä. Niin kun mulla on tarpeeksi outoa se, että kun mä kävelen kadulle, joku on silleen, että tossa on se poika, joka tekee videoit YouTubeen. Mut jumalauta, mä en kestäis tota. Part of him the most sexy, just cause the subtle lines and curve. I'll give him a kiss here. Kind of caress him down the side. Oh my god. I was kind of shocked. It was kind of weird because it was just hard to understand. Se on varmaan jengille tosi vaikea tulla ylipäätään kaapista ulos, että hei, mä oon homoseksuaali tai mä oon lesbo tai mä oon bi. Mitä tulee tämmöiseen aiheeseen? Onko se asia, mistä haluat välttämättä niinku kertoa jollekin? Okei, mä tiedän, tää on vaan mun ajatusmaailma. Mut netti on julma paikka. Ihmiset on vitun julmia. Ja niinku mä sanoin, täällä on melkein 10 miljoonaa näyttökertaa. Onkohan se pilannut tän miehen elämän? Okei, joo, tässä jos lukee. Eli objektofiili on ihminen, jolle syntyy vahva tunteellinen ja seksuaalinen parisuhde kautta ylipäätään suhde johonkin esineeseen. On myös tapauksia, missä jotkut on niinku rakastunut vuoristoratoihin, hissiin ja Eiffel-torniin. Eiffel-torniin. Minkälainen seksielämä se olisi? Varmaan aika kivulias. Sä et voi kuitenkaan valittaa, että sun kumppani ei tyydytä sua sängyssä, jos se on Eiffel-torni. Ja positiivinen puoli siinä, että seurustelet jonkun esineen kanssa, on se, että sua ei ikinä petetä, eikä jätetä. Honestly, I don't know why I feel the way I do. But
I just absolutely love Chase. We always have such a good time together. He likes a lot of the same music I do. Mä vituttaan niin paljon, kun tässä näytetään jatkuvasti klippejä, missä nuoleskelee tuon auton kaa. Se rupeaa ällöttää, mulle tulee semmonen hirveä pelottava olo. Ja toi by the way puhui just äsken, että noilla on sama lempimusiikki, joo ne tykkää kuunnella yhteistä musiikkia. Bitch, te kuuntelette sitä musiikkia, mitä sä laitat sun autosta. Sun auto ei välttämättä tykkää siitä musiikista. Okei, mulki on riippuvuus, mä oon koukus kahvia. Mun pitäis varmaan mennä tuohon sarjaan. Mä en pärjää. Joka aamu mä dippailen itteeni mun kahvikuppi. Can't fight this feeling by REO Speedwagon. And then usually for his birthday, I try to do something special for him too. The favorite date would be going to the lookout area. No fucking way. Okei, noilla on yhteinen päivä. Noilla on vuosipäivät ja kaikkea tällaista. Ja koska se ei tiedä, mitä se voisi ostaa se kumppanille, koska se on vaikein asia ikinä. Kaikki meistä fiilaa sen, you know, mitä sä ostat sun kumppanille, mikä on semmonen lahja, mistä tykkää. Mut sit tilanteessa tulee pikkusen vaikeampaa silloin, kun sun kumppani on vittu auto. Joten se vie sen vaan näköalapaikalle. Ja se, mikä mun mielestä tässä on hauskaa, on se, että tiedättekö te, kun kaikissa leffoissa kaikki opiskelijat menee aina autoon semmoiseen näköalapaikkaan ja niinku harrastaa seksiä siellä. Tää mies vie sen auton näköalapaikalle ja harrastaa sen kanssa seksiä siellä. Kattokaa nyt tätä äijää, se on niin onnellinen ton auton kanssa. Mä toivon, että mikään ikin tuu niitä suhteen väliin. Esimerkiksi leivänpahdin tai kahvikuppi tai mitä vastaavaa. But Nathaniel's relationship with Chase goes beyond dates and presents. There are times we get sexual. Does that feel good? You're handsome, man. Love you, baby. Mä en tiedä, onko tää klipin näyttäminen niinku jollain tavalla laitonta vai ei, mut miksi sä haluut kaiken lisäksi vielä näyttää siinä TV-sarjassa, että sulla on seksuaalinen suhde sun auton kaa? Niinku kui paljon sä haluut paskaa sun niskaa? Ja joo, mä tiedän, tän kai pitäisi olla asia, mikä pitäisi hyväksyä ja jotain vastaavaa, mut niinku mä sanoin aikaisemmin, netti on tosi paska paikka ja tosi niinku ilkeä paikka. Siellä on mun kaltaisia angstei emopoikia kritisoimassa, mut kelotkaa nyt ihan oikeesti silleen. Tuo kameramies vaan kuvaa tälleen tuulilasin läpi, mutta mies pussailee sen rattiin, hieroo sitä rattiin. Hyväilee se autoa, puhuu sille kaikkea seksuaalista. Ja toinen juttu, mitä mä oon miettinyt tosi paljon on se, että eikö näitä ihmisiä, joilla on niinku objektofilia tai jotain vastaavaa, ärsytä yhtään se, että se rakkaus ei ole tavallaan niinku molemmin puolista. Joo, sä hyväilet sitä sun penkkiä tai lamppua tai postilaatikkoa tai autoa, mutta sä et saa ikin mitään niinku vastakaikua. Eikö se ole seurustelussa se paras juttu, että se toinenkin on siinä messissä? Että se on niinku tällaista yhteistä. Mut mitä sä saat irti autosta tai ylipäätään mistään esineestä? Miten joku ihminen kiintyy tämmöisiin asioihin? Toi on niinku juttu, mikä mua hämmästyttää ja mietityttää tosi paljon. And across his hood and do little things like that and one of his more bold positions is for me to be underneath him. He really likes that. I am worried for my friend. Mä niinku, ihan oikeesti, jos mun pitäis kysyä, että minkälaista on mun kontentti, niin mä linkkaan tän videon. Okei, mun on pakko näyttää tää video. By the way, jos sä oot uus tällä kanavalla, ja just tää kontentti on sun juttu, niin älä missaa tilaisuutta nähdä lisää tämmösiä videoita. Tilaa mun kanava, paina tykkää, se pistä se ilmoituskello päälle. Ja toi mies sanoi, että se tykkää olla alla. Se on tärkeä juttu, minkä se halusi tehdä selväksi tässä. It's not normal. And may have people that don't understand and make fun of you. Nathaniel's so attached to Chase, he rarely lets anyone else drive him. Never lets Chase out of his sight for more than 24 hours. There have been times it brought tears to my eyes because I wasn't with him. Oi ei. Sulla on vielä taustakuva siitä. Ilmeisesti tää on tälle miehelle jonkunlainen ongelma, koska se ei pysty olemaan 24 tuntia ilman tätä autoa, tai ilman, että se on niinku kosketuksissenkaan. Se ei anna kenenkään muun ajaa sen autoa. Ja okei, tavallaan mä ymmärrän joo, koska ne on seurustelukumppaneet. Lasketaan se sit pettämiseksi. Et jos sun frendi on silleen, että hei, sori, mulla on pikainen juttu, mulla on pakko lainaa sun autoa ja mennä nopea tekee pari hommaa, niin lasketaanko se pettämiseksi? Onko se auto pettänyt tätä miestä silloin, kun joku muu on ajanut sillä? No vaan, mitä sä luulet, jos joku ajaa toisen kumppanilla, niin onko se pettämistä? Okei, on pettämistä, joo. So I see his face all the time. It really bothers me when he gets dinged or scratched. If something were to happen to Chase, my heart would just stop. Just have to gather myself here, I'm sorry for all that. Tää äijä vielä itkee, kun se puhuu niinku siitä, että jos se joskus joutuisi luopua tosta autosta. Se on ehkä jonkun asteinen ongelma. Ja pakkomielle. Tämä miehen kämppissä ei oikeastaan puutu tohon mitenkään. Eikä mä tiedä, olisiko se tervettä edes puuttuu tommoseen asiaan vai pitäisikö sun antaa vaan olla? Think life would be easier if he did change. Love you. Nathaniel's roommate Kim is one of the few people who know the full extent of his love life. I guess the reason I don't tell a lot of people is because I don't know the response I'm gonna get. Everybody found out and it'd be worried that it may affect my job. Ja taas jälleen kerran mä kysyin, että jos sua pelottaa se, että jengi saisi tietää tästä, ja sua oikeasti pelottaa se, että tää saattaa vaikuttaa sun duuniin. Niin minkä takia sä oot tässä TV-ohjelmassa? Ihan oikeesti, mitä sä teet? Älä tuho sun elämää. Tää on taas niinku yksi juttu, mitä mä en tajuu yhtään. I wouldn't trade him for the world. Night, baby.
Ja sellaiset sieltä tällä kertaa oli todella mielenkiintoinen video. Sitä välillä oikeasti hämmästyy, kun katsoo näitä, että minkälaisia riippuvuuksia ihmisillä on. Esimerkiksi mun aikaisempi video, mistä nainen söi ja haisteli vaippoja, niinku paskasia kusisia vaippoja. Sitten oli se mies, joka oli rakastunut uimaleluihin ja niinku silloin suhde niitten kaa. Ja by the way, nyt kun miettii, nämä äijät näyttää ihan samalta. Mikä tän näköisissä äijissä on? Ne seurustelee joku niinku esineen kaa. On se uimalelu, on se auto, ihan sama mikä se on, pölynimuri. Wow, mä niinku just vasta tajusin, että nämä miehet näyttää aika samalta. Ehkä ne on jotain sukua toisellensa. Ehkä se on joku juttu niiden geeneissä, mikä niinku siirtyy sitten tai jotain. Ei mitään hajuu. Mutta anyways, tällainen video tällä kertaa. Jos tämä video oli sun mielestä hyvä, heitä ihmeessä peukut pystyyn. Jos sä haluat nähdä tämmösiä videoita jatkossa enemmän, pistä kommentteihin. Jos sä haluat, että mä reagoin johonkin tiettyyn videoon, linkkaa se ihmeessä tonne kommentteihin. Kiitti kaikille ihan sairaasti siitä palautteesta, mitä mä oon saanut mun videoihin. Te ootte parhaita. Se oli Nova, ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!